Sut tunnetaan tosi kovana väittelijänä, sulta ei argumentit kyllä lopu kesken, niin mistä tää niinku väittelytaitojen salaisuus, mikä siellä on taustalla? No, tuo on sillä tavalla aseteltu kysymys, että se pakottaa joko omahyväisyyteen tai tekovaatimattomuuteen, että en tiedä mitä tuohon vastaisi. Minä uskon niihin asioihin, joista puhun. Minun mielipiteeni perustuvat ainakin oman kokemukseni mukaan tosiasioihin. Ja jos keskustelee tosiasioiden pohjalta, niin omia näkemyksiä on huomattavasti helpompaa perustella kuin jos joutuisi hatusta keksimään perusteluja jollekin aivan höpöjutuille.